Herra pääministeri, eduskunta jätti hallitukselle epäluottamuslauseen, siitä äänestettiin ja hallitus pysyi pystyssä nippanappa. Kuinka kommentoisit asiaa? Joo, kyllähän me nyt maaliin saatiin sen, että Pena veti sen ässän hihasta siinä ihan viime metreillä, että tehtiin tämmönen juttu, Kyösti meni lehtereille ja näytti matsitervehdyksen. Vihreäthän meni siitä ihan sekaisin ja vähän kaikki muutkin, niin päästiin ropaan niitä äänestysnappuloita, niin saatiin pari jaa-ääntä siihen lisää sitten. No mutta tämähän on aivan pöyristyttävä. Siis väitättekö, että äänestystunnosta on jotenkin näpelöity? Mä en tiedä, mulla on ollut niin helvetin kipeä pää koko päivän, että kun me oltiin tuolla vähän röpöttelemässä, siinä oli Sanna ja Krista ja Antti ja sitten Pekka, niin ei saisi niitä mietoja ja väkeviä, kun ei saisi sotkea ollenkaan. Se lyö hirveän migreeni lyö saman tien. Tupakkaahan mä en ole polttanut en 15 vuoteen, että piilevee joskus kerran viikossa. Tämä on kyllä Jermulta jälleen kerran. Mutta sieltä saapuu pääministeri erikoisavustaja Pentti Hietanen. Jermu heitti juuri aikamoisen uutispommi ilmoille. Miten te kommentoisitte asiaa? Siis minkälaisen pommi? No te näette sen sitten varmasti illan uutisissa. Älkää hei, ajako uutisia tänään? Ollenkaan.